Arvoisa puhemies! Tämä hallitus käyttää tuplasti enemmän rahaa pääosin kavereidensa palkkaamiseen valtiosihteereiksi ja erityisavustajaksi kuin vuonna 2018. Vuonna 2018 kyseisten tehtävien täyttämiseen kului 6 miljoonaa euroa ja heitä oli yhteensä 46. Tänä vuonna tovereiden palkkaamiseen käytetään 11,5 miljoonaa euroa nuppiluvun kasvaessa yhteensä 80. Pääministeri Rinteen aikana perustelu oli, että Suomen EU-puheenjohtajakausi vaatii apukäsiä. Hyvä hallitus, se kausi meni jo ja niin meni myös Rinne. Nykyinen pääministeri Marin kyllä muutti avustajien määrää ylöspäin. Kuten totesin, toveriavustajien menot ovat vuoden aikana käytännössä tuplaantuneet. Samalla verotus kovenee ja Pennosillaan tupaa lämmittävä mummo miettii, että kuka tuplaisi hänen pienen eläkkeensä. Arvoisa hallitus, näettekö te edes häivähdyksen moraalista ristiriitaa rahan käytössänne? Arvoisa puhemies, hyvät kansanedustajat. Tämä hallitus tekee politiikkaa, joka on tavallisten ihmisten näkökulmasta, tavallisten ihmisten arjen näkökulmasta oikeudenmukaista ja sosiaalisesti parempaa kuin ehkä viime kausilla on ollut mahdollista. Me muun muassa olemme tuoneet nyt eduskunnalle esityksen 0,7 hoitajamitoituksesta meidän ikäihmistemme hoitoon. Me olemme purkaneet aktiivimallin, palauttaneet subjektiivisen päivähoito-oikeuden kaikille lapsille yhdenvertaisesti. Me olemme korottaneet pienimpiä eläkkeitä ja tehneet monia parannuksia tavallisten ihmisten suomalaisten arkeen. Ja itse kyllä uskon, että ihmiset katsovat ennemmin niitä hallituksen tekoja ja päätöksiä, eivätkä ehkä ihan yhtä samalla lailla kuin iltapäivälehdet tapaavat kirjoittaa hallituksen avustajien määrästä, niinkään keskity näihin asioihin, vaan niihin asioihin, jotka oikeasti koskettavat ihmisten elämää, jotka näkyvät heidän arjessaan.